kyllä Jaakko Piesanen, todennäköinen kuningas tällä matkalla. Odottava tunnelma on kohta. Tartti lähestyä. Mentiin kymmenenteen juhlapinkaisuun. Ja sitten sellaista asiaa. Kello 14.30 Kari Sinkkonen juoksui huippuvalmentajan mittaa ennen palkinnonjakoa tuossa Urhotalon sisällä luentoa. Ja palkinnonjako kello 15. Kisana. Juha, millä fiiliksellä viivalle? Rennosti 45 minuuttia tavoite. Vuoteen on juossa. Hyvä Jaakko, meni alle 3-2. Hoppu kyllä. Joo. Missä puhutti toimisi? Mies tuossa 1.8.8 tänä kivän aikana. Tuossa miesten nelonen, hieno Matti. Antti Hyttinen maisen puuhun paras mies juoksi. Antti tulee kuudentena. Hyvä Antti. Paljonko Antti äänestää? Hyvä Matti. Numero 12. Raasta, raasta! Sen jälkeen sitten kun olin keskisuomalaisessa tarsta, kuinka juoksemisesta? Kiitoksia kaikille. Nyt kun ei sitä arvotaan taas palkinto kaikkien osaltojen kesken. Miika Tahan.